No niin, viimeinen viikko käynnistys ennen PPVtä. Semmoista hommaa näes. Voi tulla edellisestä jaksosta tai tästä jaksosta hyvin pitkä meinaan tuon äskeisen tag-tiimin takia. Hetken mäiskittiin menee toisiamme. Digi ja Shawn Michaels täällä jatkuu rivalryt erittäin kovana. Strong, kovana. Hyvä lappa! Rupee nälkä iskee. Mä oon syönyt viimeksi 11 aikaa ja kello rupee repii 4. Se on tää kuvaaminen on tämmöstä jännää. No ei tunnu missään. Ihmisen pitää uhrautua. Se on joko nälkä tai WWE 2K17. Tuli flashbackkejä Digiajolta. Vitsi oikeesti, sekin kausi oli hyvä. Digin kanssa nähtiin kyllä kaiken muista. Käykää tsekkaa ihmeessä. Sieltä löytyy edelleen jakso. Taitus ja Rusevi. Siellä oi Randy voitti Ric Flairin ja Seth Rollinsin. Aika kova. Ja siellä Jericho pistää porukkaa taputtaa. The Rock Sami Zayn. Rocki vie ja sitten lähtee. Katsotaan, onko meillä jotain juonen käänteitä, mitä tapahtuu, onko Bad Blood pojilla. We have one of the best talents on the roster today against Shawn Michaels. And this should be a tough matchup. Nyt history lesson tai tämmöisiä totuuksia, origin story, mistä tuli Diggy Strong nimi. Tietääkö teistä kukaan? Pistäkää video pauselle ja ehdotelkaa siellä. Mä meinaan paljasta niihin justiin. Hyvä, kaikki on pausettanut ja kirjoittanut omat arvauksensa. Diggy Strong tulee siitä, että sellaisin hassuja nimiä netistä. Siellä oli jonkun oikea nimi, oli Dick Strong. Ihan oikeesti, vittu vahva jorma, niin muna. Niin sitten ajattelin, että siinähän on, koska Dick Strong oli hieman semmoinen humoristinen hahmo ekaa debuuttimatsiansa tehdessään, mutta muovautui sitten tämmöiseksi superstaraksi vuosien myötä. Ja tosiaan, sitten kun sieltä ei löytynyt normaalia nimeä Dick, mutta sieltä löytyikin Dicky tästä pelistä, niin thus Dicky Strong. Ja äärimmäisen legendaarinen mies syntyi sillä hetkellä. Käykää kattoon vanhoista pätkistä 2K15 Dickin ensimmäisiä matseja. Kaveri oli vähän ylipainoinen, pukeutui semmoiseen cowboy bootseihin ja Shawn Michaels haarattomiin housuihin, josta näkyi valkoiset helvetin vanhat kalsarit, jotka sattumoisin oli paskaset ja hieman kusiset. Ja oli semmoinen, ei ehkä niin seksipi oli jätkä, mutta helvetin itse varma. No niin. Ja tässä sitä nyt ollaan. The current United States champion. En voi valittaa. No niin, siellä siinä näytettiin, että tuuttuu Shani. Kus sanoo? Ai että, onkohan viimeinen kohtaaminen ennen PPV:tä? Uskoisin näin, koska yleensä nää ei kohtaa tuolla Saturday Night Main Eventissä. No niin, Shani. Tule. Vittu, kun sieltä olisi yhtäkkiä tullut molemmat Triple H ja Shawn Michaels. Hey, I'm good, my friend. Ehkä itse asiassa voi tulla nytkin jotain. Noni, mitä? This is great. Mitäs tämä on? Mitäs tämmönen? Oletko sä Shawn Funny? Tää rikko mun illuusiot ihan täysin. Mitään tämmöstä friendship-touhua. Mitäs kavereita te olette? And how you land the big strike. There's the Russian. No chance of staying up right after that. Jaha, heti. And he breaks the count. Älä sääny, Shawni, heti rupee. Well, that's just not enough to get the job done. Anna nyt vähän saumaa. Oho. Oi, oi, oi. Ja sieltä hyppypotku. Tum. Vitsi, tuo on hieno heittää aina tuolta sellainen puskista. Hyppypotku. Oh man, those feet are so dangerous. Oh, that's gonna hurt. Niin saa. Hyppypotku! Ihan vitullisia hyppypotkuja. Well, well, well. That's the first time tonight we've seen that move. I wouldn't mind seeing it. Hyppypotku! Ai. Tule, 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 tule. On aika nauttia kengästä naamassa. How do you like my boot to your face technique?
Jahan Michaelsia siellä kauheasti. Oi vitsi, kun oli lähellä. Mun mielestä kyllä käsi oli maassa. Ymmärrän, että Digistrongi valitti tosta tuomiosta meinaan. Oli sitten ihan vähän hiuskarvan varassa, ettei tippu. Oho. Oi! Vau, vitsi noi slapit. Ihmiset ei tee slappeja nykypäivänä enää noin hyvin. Mä jotenkin kaipaan, ne oli hauskoja. No niin, HBK sullekin vaan. Oi mikä liike! Sieltä, boom! Ylös, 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 ylös! RKO! Shawn Michaels is down! One, two, ei! Ja Shawni kampee jollain helvetin ihmeellä. Se selvis RKOsta. Mitä tapahtuu? Oi! Reversal. Can he follow up? Oho! Jopas hyvä. Gutbuster. He was able to reverse that. Oi, kick! Boom! Hemmetisti kulmaa vaan tosta Shawni. Mennään pyöriin. Noin! Playing my games. Yeah, a little intimidation. Otan tälle ihan suht rennosta. Ei mitään hätää. Bam! Osupas muuten maukkaasti. Sieltä kiinni. Kaveri ilmaa. Noin. Ja sitten petaillaan. Ylöspäin. Let's go, Michaels. Mitä let's go, Michaels? Hei, hei. Ei, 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 ei. Vaan let's go, Diggy. Jaha. Oh-oh. Oh shit. Sieltä tullaan. Huiip, boom. Ja sitten vielä. Huiip. Pinfall. One, two. Ei. Vitsi toi on mies. Sling blade. Oh shit. Oh no. Oh fuck. Super kick. Super kick on Diggy's. Super kick. Oh fuck. Mä saan turpaa huhkuun. Pelastuin. Pelastuin. Shawn ei nähdä sitä RKO! Nyt se oli ihan varmaa, että se vei toi. One, two... Ei! Vitsi toi on kova jätkä. Mitä? I am Diggy Strong. And I will kill these kind of Shawn Michaelses. Shawn Michaels gets out of that one. Nice move. He's sending a message to the entire WWE locker room. Älä luule. Meikäläinen on ollut täällä kähässä kuule ennenkin. Ja mä tiedän nää jekut. Tuomari hakee, hakee. One, two, eight. Ylös sieltä. On aika, sä tipuit tähän melkein viimeksikin jo. Siinä. Kiitos. Hyvin menit siihen köyden väliin. One, two. Ei, switching musicia, tai siis superkick ei tiputtanut. Perse. Mistä sä nyt revit tuota energiaa? Kauhea mies se. Noin. Ei saatana, toi naama varmaan sattuu. Noin. Tällä Digillä on ihan kauheat potkut. Ja sitten potkitaan vaan lisää. Noin. Ja. Noin. Todellakin.
Potkin sua niin kauan, että saa vaan yksinkertaisesti pyörät. Tuu ylös siellä. Tuli ylös. Ja taas naama hajalla. Ouch! Oh shit! Oh, sharpshooter! Shawn Michaels got the sharpshooter! Yes, rope break. You're nothing. Oh shit! Oh fuck, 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 fuck! Nyt tulee aitoa tavaraa! RKO! Boom! Vitsi mikä loppu olis tohon. One, two, bash! Vitsi nää lopetukset on hienoja. Nää menee ihan niinku käsikirjoituksen mukaan. Oi vitsit. Ja kuka väittää, että tää on käsikirjoitettu? Tämä ei ole. Tämä on aitoa tavaraa. Täydellinen matsi. Ihme, kun ei tullut 5 tähteä. Mä haluun nähdä sen lopun, näkyykö sitä vielä? Hetkinen, toi oli vanha RKO, se ei tainnut olla vielä se. Mut se oli muuten pikkasen lähellä, ettei se tippunut siihen ekaan superkikkiin. Ei kyllä, toi oli se. Vitsi! Niin hieno! Nyt mä en enää vitti breakouta, toi oli tarpeeksi hieno lopetus jo. Kyllä. Mitä? Oi! Shawn Michaels on mun uusi alai! Tuon matsi, mitä? Mä teen, nää on kavereita. Yes, Shawni! Tuleeko Shawnista Outlawsin jäsen? Voisko tulla? Katsotaan vielä, no miten tapahtuu. Money in the Bankin jälkeen, mutta mä pistän oikeesti tän nyt niinku korvan taakse. Vitsi, se olis hienoo. Cesaro hakkas Brock Lesnari. Wow. Vitsi on nyt mennyt niinku hienosti kaikki. Oh. Tää oli ihan pommi, että ne ei ollutkaan niin kauheita vihollisia. Ne kätteli. Sitten oli ihan jäätävä hyvä matsi. Shawnillakin oli hyvin lähellä voitto. Siellä Switchin musiikkia haettiin. Mutta väistö ja counter RKO on siihen tippu. Ja Shawn Michaels ilmoitti, että hän on Digi ja Randin kaveri. What? Champion Digi Strong and Shawn Michaels continue to show each other high respect despite the high stakes of their coming title match. Vitsi hieno. Tää on nyt niinku... Tää meni paremmin kuin hyvin taas. Katsotaas. Onko... Kato, kyllä! Shawni nousi contenderiksi. Vau! Wow. Mitä mieltä olette tästä juonikuviosta? Onko teidän mielestä rahan arvosta katseltavaa? Tätä kyllä ilmaiseksi tulee, mutta ei se mitään! Se on silti rahan arvosta. Suuren rahan. Kyllä 2 rahaa melkein voisi maksaa, kun kattelee tätä showta. Itsekin. Oho, taas mentiin vähän liian pitkälle. Ups! Nyt käytä jännittää. Tässä on enää Saturday Night Main Eventti enää jäljellä ennen pay-per-viewtä. Ja Shawni siellä kohtaa ja katsotaan, onko muitakin matseja vielä. AJ Styles, Sami Zayn. Triple Threat ja Mankind, Shinsuke, Finn Balor, The Rock. Sitä täällä on kovia. The Undertaker! Ja jälleen kerran saaneen kun sanoneen maailman hienoin show. Saturday Night Main Event. Ja kovat jatkat toimii. Siis Takerihan on Smackissä. Joten mä en sitä normaalisti tapaisi millään. Mutta tämä... Tämä sarja, tämä on se milloin legendat kohtaavat. Täällä tapahtuu kaikkea ja oikein VHS-kuvalaadulla ja kaikkea. The Undertakeria vastaan ennen PPV:tä. Niin paljon sulkaa hattuun. Niin paljon. Siitä vaan tulee. Äsken voitettiin ihan maailmanluokan matchi Shawnia vastaan. Normaali matsi vielä ja sekin oli hieno. Vaikka ei mennyt ihan samalla lailla kuin mä mielessäni olin tätä nautiskellut, että ne olisi ollut verivihollisia, mutta nehän niillä on kauhean respekti. False count anywhere match Undertakeria vastaan. Syvää hengitystä. And it happens next. We have a real fan favorite versus Undertaker. Versus Undertaker. I can't wait to see these two go at it. Tämmönen hiljainen vaan silleen, hei Digi, sulla on mennyt aika hyvin. Sä oot United States Champion. Miltä tuntuis mennä tuota Undertakeria vastaan?
No niin, no joo. Kai sitä nyt voi sitten vähän laumata. Ei mulla laumata aina muutakaan. Mennään vaan. Yes, let's go. Nyt siellä kotikatsomoissa PPV-hiki on kainaloissa ja valmiina odottelemassa, mutta ennen sitä saatte herkkua, todellista herkkua, nimittäin se on Diggis Drunk vastaan The Undertaker. Toivottavasti olette nauttinut sarjasta yhtä paljon kuin tätä on ollut kiva tehdä. Mä tykkään, koska niin kun mä tiedän sen, että meikäläisellä ei, mä en nautin vielä tuhansista ja miljoonista katsojista. Ja se ei haittaisi, vaikka niitä tulisi, mutta meillä on nyt niin hyvä porukka siellä. Mä tiedän, että ne samat vanhat, eli kun ne oikein kunnon fanit seuraa siellä. Toivottavasti tulee uusia, tervetuloa teillekin seuraan ihan huikeita sarjaa. Tää on siis, tää lämmittää niin paljon sydäntä lukea teidän kommentteja joka kerta, koska ne on hienoja. Mä niin kun, siksi on kiva uppailla näitä jaksoja. Nää tuntuu relevanteilta koko ajan. Te ootte siellä, hengitätte mukana. Toivotte striimejä, toivotte lisää jaksoja. Eläydytte mukaan. Siellä on moni ollut niin kuin jännittyneessä tilassa. Odottanut tätä uutta kauttakin. Ja tässä meni valitettavan kauan kyllä, että tää lähti taas tulemaan. Mutta pääsette tästäkin nauttia. Minä pääsen nauttiin. Tässä on nyt todella hyvä. Oho, vitsi, tää näyttää tää areena hienolta jotenkin, toi sumu ja kaikki, kun ei niitä valaistuksia tuolla taustalla. Oikein vanhan ajan meininkin. Oi että. Pitäisikö oikein nautiskella tää Takerin sisäpuolella? Tää kyllä kestää vuoden. Kattokaa sitä miestä. Liekkiä tulee. Oh, kylmän väret iskyy. It's Taker! Niin, hei, by the way, tulevaisuudesta, vaikka ei olla lähelläkään. Me ollaan vasta Money in the Bankin kohdalla, pay-per-view-kohdalla. Mutta kuitenkin, te tiedätte, että ennen WrestleMania normaalisti on Fastlane. Mutta meikäläisen universi, mä en Fastlaneista niin pidä. Joten mä korvasin sen vanhalla tutulla Elimination Chamberin hommalla. Ja lisäpointtina, Survivor Series. Mun mielestä siinä ei oo ihan niin paljon steiksiä, että siitä jaksaisi aina innostua, vaikka siinä on niinku Bragging Rights ja Rollastausmäkki, okei. Okay. Joo. Mutta mun universessa siinä on vähän enemmän. Elikkä Survivor Series Team voittaja pääsee suoraan kilpaileen myös toisiansa vastaan Elimination Chamber-matsien mahdollisuuteen VVM:stä lopulta. Joten siinä nyt steikit on paljon isommat. Edes pääsee joukkueeseen ja että oikeasti sen voittaa. Niin siinä on isoja juttuja. Vihdoin ja viimein Takeri saapuu. Oho, nyt vähän vammailee toi sun viittas. Nää on vähän törkeitä kyllä. Miksei nää niinku oikeesti saa noita animoitua paremmin? Oh, it's Taker. Vitsi, kun sillä ei vie pitkää tukkaa tässä uudimmassa versiossa tässä. No, ensi vuoden pelissä ilmeisesti jo. Näin mä käsitän. Let's go. Takeri. Mä haluan nyt kunnioittaa sua ja antamalla sulle ihan mahdollisuuden aloittaa vahvasti mua vastaan. Mutta se on Diggis Drunk, joka nopeudellansa yllätti Takeri. Mitäs tota Takeri omasta mielestä menee? Mä en muuten tiedä. Takeri on ollut tuossa mäkisä. On varma, että kuinka hyvin silloin on mennyt muuten tässä universissa. Oi, sootana, mikä slappi. Kyllä vanha herran isku edelleen tuntuu. Kuinka vanha Takeri on? Onko se täyttänyt jo 60? Onko se 50 kohdalla vielä? Tai ikää vaan miehellä valitettavasti rupeaa olemaan. Toi on hei Ultimate Strikeri, mutta mä en ole Strikeri, mä hakkaan sua jaloin. Yllätys. No niin, Takeri, nouse. Nouse. Minä sinut yllätän. En yllätäkään. Bum! Jaha, katsotaan jos viskeli onnistus. Noin. Vitsi on mennyt hyvin. Tämä trash talkia siihen päälle. Noin.
And now you're flat on your stomach. How are you going to get out of that? Se oli enemmän kuin headbutti. He's not exactly popping up to his feet here. Well, what do you expect, Michael? Did you see what just happened? Jaha. Mitäs? Whoop. Ei. Hui. The Undertaker. The reversal. He was one step ahead on that. Diggies up. Fu-pum. Ole hyvä. The Undertaker, who's about 6'11". Teikkerikin ihmetteli, että mitä hittoa, että hänen potkunsa ei tehonnut. Toi olisi ollut pommi, jos Teikkeri olisi tuohon tippunut. Mä en kunnioita nyt sua, mä en käytä aseita niin paljon. Mulla olisi mahdollisuus. Brock Lesnar sai tuta sen. Käytettiin. Katsotaan, kuinka Digi pärjää ihan tämmöisellä normi-wrestling-meiningillä. Mutta mulla on nyt semmonen voittoputki päällä, ettei Digi alkaa kulkaa ihan helpoin. Mutta tähän ei siis ole mitään oikeasti kohdata Takeri tällä, vaan se tarvitsisi kohdata WrestleManiassa. Siä siitä saisi sen todellisen Takeri. Digillä on ainakin tuntuu, että se nautiskelee tästä tilanteesta oikein siemaukka. Ui! Ja? Mitä tekee Takeri? Hui! Tule sieltä. Tyli tänne. Fum-pum! Aha. Ylöspäin käymmenään. Mä käynyt vähän sääriksi Takeria. Sillä ei ole mennyt ihan mahdottoman hyvin. Oi jo Takerille! RKO vielä ilmasta. Kiitos. 1, 2 Ei, mä tiesin, uskallisin kokeilla Takerille vähän tommosta, mutta ei se mies tommoseen tipu. Ei se käyttänyt edes staminabaaria. What the fuck? Aika mies on kyllä. No niin. Hyvää joulua. No mitä Michael Cole, niin mitä on siellä. Tässä nyt vähän vaan Takerilta leikitään leluilla. On tavaraa. JBL on surullisen näköinen. My hat. Oh shit! Kompastu. Ai. Oh. Mihkä sä meet? Hei! Jätkä! Mikä on suunnitelma? Looks to me like the gas tank is at about halfway. You want to make sure it doesn't get close enough to E, though. That's for sure. Look at this! No niin. Tigger is down. Tigger is down. There's the cover. Can he do it? 1, 2 Yes. Vähän tämmöisellä pienellä huijauksella. No mitä huijaamista perkuu. False Count Anywhere matchi. Kyllä tommonen pitäis kestää. Mutta RKO on kesti. Ei tippunut siihen. Tartti käyttää kehätolppaa. Sen verran kova jäijä on vielä. Tässä nähtiin, että... Ja kun ei, tossa mentiin vielä pihalle. Oh! Mahan näköistä. Kyllä! Se on siitä respektistä. Tuus tänne, vanha herra. Käydään kattoon, mitä noi aidat sanoo tuolla. Mitä?
Sä oot vähän pihalla. Everything from the floor to the barricades can and will be used to inflict pain. Noni. Siitä. Ei mä en saanut sitä tohon monitoriin. Ah, no ei se mitään. RKO. Out of nowhere. Does this building have a curfew? I feel like we might be here all night. What a beating. Saa nähdä, tuleeko Takeri kostaa jossain vaiheessa. Sen takia mä hyökkäsin. Mä haluan, että siellä on nyt vähän bad bloodia taustalla. Koska mikä se hienompaa kuin joku WrestleMania moment Undertakerin mestaruusmatsi. Oh yeah! Se olisi kova juttu. Se oli semmoinen matsi. Takeri ei vetänyt nyt ihan niin hyvin kuin mä olisin toivonut. Se... No, annetaan miehelle mahdollisuus vielä osoittaa kykynsä uudestaan. It's pay-per-view time! It's money in the bank! Show me what you got, I got money in the bank! Ja hirveällä odotuksella mennään ja heti ilta aloitetaan Shawn Michaels vs. Sticky Strong ystävyysmatsi United States Championshipista. Boom! Ja sitten mennään esikatsellaan. Sieltä tulee naisten matsi Naomi Charlotte päämestaruudesta. Saa nähdä, kuka on oikea naisten mestari. Apollo Crews, Baron Corbin, ihan mielenkiintoinen. Tag team mestaruudesta, siellä pääsee Revival yrittään. Kato, Big E on otettu kokoonpanosta pois loukkaantumisen takia. Fiksua. Edge, Daniel Bryan, toi olisi hieno matsi muuten nähdä ihan oikeasti, jos toi maa kumpikaan ei pysty painiin, mutta ei se mitään. Miss Brock Lesnar taas pääsee otteleen. Ja oi, tietenkin, Money in the Bank matsi. Ja Golden Championship muuten ei ole kukaan ottelemassa. Ja Rivalryn takia en päässyt muuten tähän matsiin, mutta on muuten aika kovaa porukkaa. Peikkauksia, kuka vie. Ei muuta kuin vedetään Shawnin kanssa niin sanotusti lippu korkealle ja niin sanotusti enkat rima asetetaan tälle PPV:lle. Saa nähdä kuinka hieno matsi tulee. But it's money! A Monet in the bank. Vitsi tää Money in the Bank ja sitten toinen on Royal Rumble. On aina semmonen mihinkä haluaisi päästä, mutta mulla on kyllä jalka niin kova oven välissä noihin päämestaruuksiin jo, että saa nähdä, kuinka tässä käy. Mä siellä Golden Championshipissakin kiinni varmaan aika pieno. Welcome to Money in the Bank, WWE pay-per-view. Nyt jos olette siellä ja omistatte jotain jaloviinaa, ei jaloviinaa, jotain juomista, voitte meille ihan mille juomiselle haluatte, niin joka kerta kun tehdään signature tai superisku, tai se torjutaan, niin teidän täytyy juoda. Kunnon joomapeli käynti. Ja hei, nyt kun on mestaruus kyseessä, niin totta kai slow momentum, että saadaan meininkiä mukaan. Hei, vaikka Shawnia vastaan on mennyt yllättävän hyvin, niin täytyy rehellisesti myöntää, että vähän jännittää taas. Kuinka käy? Digin ensimmäinen mestaruuspuolustus. Kuukausi on mennyt siitä. Ei, kuukauden päivät on ollut Digi Strong mestarina. Kyllä. Aika jännä rivalry Shawn Michaelsin vastaan. Shawn Michaelsilla ei mennyt ihan kauhean vahvasti, mutta parani näyttö kyllä viime matsiin, mutta siltikin RKO löysi kotinsa, löysi niin sanotusti perille ja tiputti Mr. Showstopperin. Let's get the show on the road! The following contest is scheduled for one fall, and it is for the United States Championship! Kyllä, kuulitte Lillian Garcian suusta oikein. Ja sieltä saapuu the number one contender, former United States champion. Ladies and gentlemen, he's the showstopper, the heartbreak kid, Mr. WrestleMania, the icon himself, Shawn Michaels. Voin väittää, että vedin paremmin. Nykyisen matsin. En mä vitti hyökätä edes sen kimppuun nytten tähän suoraan, koska se oli niin kaveria. Se kätteli mua ja Digi kätteli sitä ja
oli niin kaveri ja pistettiin Facebook-kaveripyyntöön heti matsin jälkeen. Nyt respekti Johnille. Annamme hänen tulla. Rauhassa kehään ja katsotaan vaikka oikein pyrokkia kaikki. Mitä mieltä olette Shawn Michaelsista? Nyt pääsette kommenttiosioon kertoa rehellisen mielipiteen The Heartbreak Kidistä. Onko hän vielä kova äijä? Onko ollut teidän mielestä kova äijä? Sijoittuuko top 3, 1, 5, mikä ikinä? Olipa sinne hieno pyrokki. Niin. Pääsette meinaan Samin kanssa. Mä veikkaan, että se lukee kyllä nämä kommentit kanssa hyvin tarkkaavaisesti ja pääsette kunnon debatein siellä henkilöstä. Jos heittelette Shawn Michaelsille risuja, niin voin kertoa, että Sami sätä suhtuu. No niin. Meillä on Shawn Michaels kehässä ja nyt. Mitä tapahtuu? He's here! Dickie Strong, the current United States Champion! Ladies and gentlemen, here's the outlaw, Dickie Strong! You know, guys, with matchups like this, it's no wonder the WWE has Vain suojaton Jorma esiin. Se on kovana. Vanha vitsi toimii edelleen, se ei haittaa. Mestari saapuu kehään. Fanit hurraavat, ovat onnessaan tilanteesta. Se on hienoa se. Katsotaan, tuleeko siellä pällistelyä. Seanilta nautiskellaan sisääntulot oikein viimeisen. Aha, Sean antaa reiluna kaverina tilaa mestarille. Mestari ottaa tilanteen haltuun ja nautiskelee yleisön suosion osoituksista. Mitä Sean tekee? Saatana, mä pelästyin, että se kiertää tuolta ja tulee yhtäkkiä pettää mun luottamuksen. Caught me off guard ja monottaa munille jollain helvetin switchin musicille. Kyllä, siinähän on. Dickie Strong. Matsi alkaa. Oi, kunnon liput salkoon. Dallas, Texas is represented because I'm the United States champion from Texas. Yeah, I'm born. I'm gonna celebrate my future victory with a steak. Texas, burger. 50 burgers and one Coke. Pounds, the Heartbreak Kid, Shawn Michaels. Noniin. Ilmeisesti Seaninkin faneja on yleisössä ihan hyvin. Kyltit nousi sen mukaan sieltä. Kyllä. Dallas, Texas, weighing in at 260 pounds. He is the United States champion, the Outlaw D.K. Storm. Kato, tyynä rauhallisesti. Asento hiovahtanut. Viimeiset silmäykset vielä myöhemmin, mikä pistetään. Ja siihen Sean kattoo, juu kyllä, tiedän mistä pelataan. Tuomari nostaa ehkä yhden tärkeimmistä vyöstä tällä hetkellä WWE:ssä, koska se on Digillä. Digi on tehnyt vyöstä taas tärkeän. Huhhuh, let's go. Tällä alkaa aina matsi hyvin. Tällä saa semmosen myllytyksen päälle. As Mr. Money in the Bank. No niin, sitten dystaja. Oi! Hohoho! Kuka otti matsi haltuun välittömästi ja siellä huudetaan yleisölle. Ai että, lähtipä hyvin. Digi ylös. Oh, mikä potku naama. Yllätys. Ei tullut. Boom. The champ has been here before. What do you expect from him in his title defense? It can be lonely at the top. Everybody oli tehokkaan oloinen. Pommi sieltä. Sitten kunnon potku ja nassu ja sitten vielä kunnon kierre. Oho. And that's the way he has to be if he wants to win here tonight. Hokkun oli hyvä low kick. Pikkasen näytti tuntua.
Ja sitten lähtee. Whoa, Hurricanrana. Ei lähde. Yeah, how many times have we seen that from HBK over the years? This is what makes him one of the best in the business. Boom. Well, that messed him all right. Hey, did you look before firing? Yes. What an idiot. Tän kuvaa näyttöä. Ylös sieltä. Nyt lähtee. Ja. Oh, sikana kulmaa. Jääp. Nyt syytän tuomaria. Työnäs. Tuon tänne köyhiin. Jaha. Nyt on ollut semmonen myllytys päällä, että ei mitään toivoa. Tule tänne. Mikä ota? Seat now. Well, the longer he stays in this, the closer he is to losing the match. Oi, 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 oi. The challenger exhausted in there. The champ might just have nothing left in his tank. Oi vitsi, kun on tiukkaa sapmissa, nyt on niin kauhea ote, että not ready to say that just yet. Well, he's not looking very good right now, but I'm not quite ready to say that this one's over yet. Ei, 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 lähellä oli. Nyt muuten sattuu naamaan kyllä kaveria. Huhhuh. Toi vei kyllä energiaa siltä ihan täysin. Jaha. Sieltä Sean. Käänny. Ei, ei huuti. DDT. Ja sitten Seani. Sattuuko omaan nilkkaan? Bam! Ei kannata mennä tähän vanhan aikaiseen kuule, Seani. Sä... Ei. Sä annat mulle ihan liian paljon hyviä paikkoja. Ohoho, mikä potku. That stop might have only lasted a second, but it's going to be felt tomorrow. That may be felt for a lifetime. Yes. Oh. Nice reversal there. Ei mitään. Mä mäkitän. Sirkuksella se. See the result. When this guy's on, look out. Jaha. Hui. Oh. Look at that. We haven't seen that one tonight. I love something new. Oi. He drops the elbow. Etääpä se nyt hyvä. Hyvä setti. Extra slow getting back. Oi, mä luulin, että mä väistin sen. Itse asiassa counteraskin, mutta kyllä Sean vaan sai sen silti. Ei. Enkö muka päässyt karkuun? Mielestäni painoin täydellisesti jalkaa. Jaha. Mä luulin, että se hakee sharpshooteria jo, mutta ilmeisesti ei. Noni. Vihdoin ja viime. Ylös. Ja sitten tosta. Ei. Hyvältä näytä. Ai saatana. Mulla ei mitään suojausta. Nyt Sean, hei Sean kyllä takasin. Ei on mulla vielä energiaa, hei. Mitä tapahtuu? Muljahtuakin. Huh! Mitä tapahtuu? Olenko hereillä? Oh, mikä DDT siihen! Sean on aivan ihan pihalla. Hey, one more time just in case you missed it. Oh, look at the emotion. Käydään vähän huudattaa yleisöä. Remember, the United States Championship has been held by no fewer than a dozen WWE Hall of Famers. Well, you're right, Cole. The United States Championship is one of those prestigious titles in the history of WWE. That's why these guys are going to fight so hard. Incoming! Oh, mikä? Michaels goes down hard. Mikä hyppi suoraan selkään. Absolute assault on HBK. Look at this. Nyt mun tarvitsee ruveta oikeasti tekemään jotain, koska
Ei näytä ihan liian hyvä. No niin, rauhoitu. HBK set down to the mat hard. Wow, that was a wild strike. Talk about missing the target. Oi, että tää potkukombo on kyllä hyvä. Oho, mitä? Let's not forget, this is for the WWE championship. How could we ever forget that? Siellä käy ovi. Kuka tulee? Tuleeko sieltä minun lapseni rakkaani? Ei, minun, eikö se oli Seanilla? Oh shit. Mitä tapahtuu? Olenko hereillä? Ei, en pysty suojaan. Fuck. Seanilla on se superisku. Mitä tapahtuu? Aurora katsoo mua, että miten iskä huutaa täällä yksin. Ei, vitsi heitti hyvä hyppy. Oh shit. Switching music is so close. Switching music. Oi. Yes. Kyllä. Sitten heitto. Ei. Counter. Kyllä. Äkkiä siitä. Boom. Tiki löytää paikkansa ja... Ei. Oi vitsi, mulla stamina ihan täysin pois. Mitä? Pieni kombo. Oh shit. Ei mitään hätää vielä, mulla on vielä hyvin energiaa. Ai. Nyt sitä staminaa jostain. Hei rakkaat ihmiset. Tänne sieltä. Jaha, siellä tuuletellaan. Ihan niitä ylöspäin. Arkeo! Boom! Kyllä! Ihan puskista! Fuatum! Kyllä! This is awesome! Wow! Nyt on hieno! Auroraki täällä huutaa mun puolesta, että hyvä iskä! Anna mennä ja one, two... Ei! Se ei... Pikkasen lähellä! Oh no! Mitä tapahtui? Näki sitten, vitsi kun nyt olis facecam, mitä Aurora istuu mun vieressä, kun tätä nyt. Tai seisoo tuossa penkin vieressä, että iskä, nyt. Joo, menee kovaa. Oh no, Shawn Michaels sai minut. Kyllä! Yllätys. Vitsi, tää on ollut hyvä matsi. Mitä tapahtuu? Shawn Michaels on maassa. Kauhea hyppynaamaa ja kyllä, Tiki Strong on... Jälleen kerran saanut signaturen. Nyt tulee, lataa ja noin sieltä lähtee. Jee, taputetaan. Tiki. Ja kulmaan. Onko Shawn siinä? Tippuuko Shawn Michaels? One, two. Kyllä tippuu. United States-mestari Tiki Strong. Jee. Kiitoksia Aurora, että tsemppasit minua. Oi täällä taputetaan, ollaan kädet ylhäällä. Digiä. Mitä Aurora? Haluatko tulla syliin? Joo, tule syliin. No niin, täältä pelaillaan. Sä voit sanoa yleisölle, että moi. Näki sitten, kuulkaa, mun täytyy Auroran kanssa tehdä joskus video yhdessä meidän. Tätä suurempaa wrestling-fania ei ole. Saatan ehkä hieman syyttää omaa aivopesuani tähän asiaan, mutta kyllä. Hienosti meni. Ja Tiki Strong, ensimmäinen United States-mestaruus defense. Melkein 5 tähden matsi karvan vaille. Vitsi, Shawn pisti kyllä hyvin hanttiin. Alku meni kyllä täysin. Meikäläiselle. En edes breakouttaa. Tää meni nyt sen verran hyvin. Ja Shawnista ehkä tulee mahdollisesti uusi Outlawsin jäsen. Se olisi ihan sairaan hienoa. Se olisi niin hienoa se. Ai. Kyllä, allies. Siellä on 3 Triple H:ää ton allasena ja Tiki Strong. Kyllä. Mitä? Eikö Triple H saa olla Aurora? Siihen kaverina. Munkaan mielestä.
Yhdistyykö DX? Vai hajoako DX? Vaihtaako Shawn Michaels shippiä niin sanotusti? Älä nyt ole niin surun murtama, Aurora. Ei ole niin suurta hätää tässä. Kyllä WWE Universe ja meidän kommentoijat kyllä kertoo, mitä tapahtuu. Naomi ja Charlotte, kuka vie? Charlotte on mestari. Apollo Crews, Baron Corbin. Baron Corbin. Mä osittain tykkään kyllä Corbinista jonkin verran. Ei se ole mikään top 5 äijä, mutta ihan kova. Jaha, sieltä kuka on mestarina? Edelleen New Day on tag team mestari. Edge, Daniel Bryan, Edge vie. Kyllä. Miss Brock Lesnar, saako Missi takaisin? Ei, Lesnari pitää edelleen se kova äijä. Ja sitten main eventti, Money in the Bank, kuka vie, kuka on se, Arvaoni heilahtaa ja Stone Cold Steve Austin ottaa salkun. Tikkaiden yläpäästä on tämänhetkinen Money in the Bank, eli Brock Lesnar ja Steve Austin voi tapahtua koska vaan. Säästääkö Austinis WrestleMania vai jonnekin muualle hienoa vai cashääkö vaikka seuraavana päivänä, sitä ei kukaan tiedä paitsi Steve Austin, hän saa sen päättää, koska tämä hienous tapahtuu. Kiitoksia todella paljon täältä. United States -mestaruutta on puolustettu. Täällä oli uutisissa. Diggy Strong has successfully defended the WWE United States Championship. Kyllä. Kaikki piti. Defendaus. Kukaan ei voittanut paitsi sieltä. Stone Cold Steve Austin has won the Money in the Bank match. He can cash in and challenge the current champion whenever he wants. Se on hienoa se.